Kyllä. Tässä on sama, siis nyt te huomasitte, että tässä julkaistiin Joulun tähti levy. Mä tajun. Tää on mun idea, että tämä levy on viides sellainen. Ikinä on meidän levyjulkkari konsertissa. Ei, me ollaan ikinä pidetty. Matti, sä et pidetty. Mä en tiedä, se on tehty. Mä oon varmaan kahdessa kuvassa. Kiinni. Kun sä et ole soittanut ikinä. Ai varmaan. Se voitte. Mä tämän taas päällä. Niin, kun sä oot kerran ollut, niin kerro me vähän, mitä tämmöisen levyjulkkarin tilanteessa tässä oikeastaan tapahtuu. No oikeasti tässä pitäisi olla niin, että levyyhtiön edustaja esimerkiksi voisi tuoda bändille jotain lahjoja. Maksaa palkkaa. Sitten levyyhtiön edustaja myös yleensä on pitänyt tosi pitkän niin viisaan puheen. Silloin kun mandoliin soittaja virittää. Samaan aikaan kun mandoliin soittaja virittää ja koskisi soittaja etsii oikeat taustalla. Joo. No niin, tää oli väärä kysymys, sori. Joo, totta on se, että tässä kautta ei levyyhtiö pitää sen suurempia puheita, koska se on puhunut koko illan. Senpä takia, huomasitteko tuossa kukassa, joka saitte? Siellä lukee, en mä tiedä, levyyhtiön hallituksen toinen jäsen, eli vaimoni. Oli kirjoittanut sinne jotain, että siinä luki firman nimi ja kaikkea. Tässä lukee hienosti, saako tämän? Kyllä, sama saa jo. Kapo, saako sen lukea? No, mä oon tehnyt yhtä aikaa. Mä en tiedä. Lohi me.